ravikuninkuusravien tallialueelta löytyy toistaiseksi hallitsevan ravikuninkaan Vitterin valmentaja Jalmari Svart. Vitter ei tänä vuonna ole täällä kisoissa mukana. Mikä Oriin tilanne on tällä hetkellä? Kyllä tällä hetkellä on huomattavasti parempi, mutta ajateltiin hevosen tulevaisuutta, ettei otettu sitä riskiä, että sille kävisi huono säkä ja se hajoaisi. Siinä on mahdollisuus olemassa kuitenkin, että se vamma, mikä sillä oli, niin se pahenee, jos sillä alkaisi noin kovaan kilpailuun, kun tähän kuninkuuskilpailu ottaa osaa. Koska siinä on kolme matkaa ja olemassa ehjälläkin hevoselle, se on tosi kova kilpailu. Että lähinnä tosiaan ajateltiin hevosen tulevaisuutta. Kerro vielä lyhyesti, keväällä ajoitte jonkun verran kilpaa ja nyt kesän on ollut pois sivusta, jalassa on siis ollut pientä sanomista. No joo, se talvi meni tosi hyvin ja keväällä ensimmäisiä kilpailujakin, niin Seinäjoen jälkeen tuli tänne, oliko se nyt Finlandia päivänä, ja lämmityksessä tapahtui jotain, eli luiskahti, lipsahti jalka ja Mika sanoikin siitä, ja se käyttäytyi vähän sen lämmityksen jälkeen oudosti, mutta mä ajattelin niin, että se on kilpailukankeutta vaan, että se ei niin kuin siitä jalasta johtunut. Ja sitten mentiin illalla kotiin, niin mä sain onneksi siihen heti eläinlääkärin paikalle ja antoi sille apua, että sieltä löytyi etujalasta pieni vamma ja mikä oli tapahtunut justiin sen lämmityksessä. No täällä tosiaan se kuitenkin seuraamassa kilpakumppaneiden edesottamuksia. Nyt kun oma ei ole viivalla, niin mihin uskot kuninkuuskilpailussa? No kyllä mä uskon kuitenkin kunkkuun siinä mielessä, että silloin kokenut kuski, mitä mä pidän tosi ison asiana näissä kilpailussa, näissä etenkin kolmella matkalla. Ja sitten hevonen olemassa on hyvä, että jos on vähän siellä päinkään, niin kyllä se on minun suosikki. Entäs tammakisassa? Siinä puhutaan paljon, että se on Akasian ja Saaga S:n välinen kamppailu. Onko niistä jompikumpi sinun suosikki vai onko joku S hihassa vielä kuningatarpuolella? No kyllä mä oon samaa mieltä yleisön kanssa, että nämä kaksi kilpailee kuningatartittelistä, että kyllä mä kuitenkin kokemuksen kautta sanoisin, että Saaga S ehkä on mun suosikki. Kiitoksia.